No niin, tervetuloa tänne neuvottelijan kanavalle kolmatta kertaa Ville Valkonen. Kaksi niistä on tuota, ollut kansanedustajana, sitten ensimmäinen oli vuokranantajien edustajana. Kiitos oikein paljon. Mukava olla taas. Jutellaan ehkä tuosta molemmista puolesta, mutta tota, nyt varmaan kuulijoita kiinnostaa siinä edellisjaksossa. Se, tota, se oli vähän ehkä, voisi sanoa, ää, käyntikortti, että mitä sä teet, jos, jos pääset tuota, hallitusvastuuseen kokoomuksen riveistä. Niin, Kerro nyt jotain, mitä, mitä kokoomus siellä hallituksen ilintenä vai onko se ensimmäinen puolue on, on tässä suunnittelemassa hallitusohjelman ää, toteuttamisen puolella? Kyllähän tämä Orpo-hallitusohjelma on täydellinen suunnanmuutos Suomessa erityisesti talouspoliittisesti. Suomalaiset halusivat vaaleissa ison muutoksen, siis tapahtui erittäin merkittävä heilahdus oikealle vaaleissa. Sen takia että pääosa suomalaisista näyttää olevan aidosti huolissaan tästä taloustilanteesta ja talouspolitiikan suuri kuva on se keskeinen asia tällä hallituksella. Toki hallitusohjelmassa on paljon muutakin uudistamista. Ja monella mittarilla voi kuvalla sitä rohkeimmaksi uudistusohjelmaksi varmaan Suomen modernin poliittisen historian aikana, että esimerkiksi työehto sopimuslakia ei ole uudistettu vuoden 46 jälkeen. Ja nyt se tehdään ja korkea aika onkin, täytyy sanoa. Eli Suomi ottaa askeleita talouspoliittisesti oikealle. Sitten toki hallitusohjelmasta löytyy ulko- ja aika iso panostus, myöskin sisäiseen turvallisuuteen, maahanputtopolitiikka tietyiltä osin kiristyy, mutta työperäistä pyritään edistämään edelleen. Ympäristöpoliittisesti siellä on ihan kunnianhimoista tavaraa. Ja myöskin koulutuspoliittisesti on oikein tyytyväinen tähän ohjelmaan. Joo. Kannattaa lukea ihmeessä, se on aikamoinen opus. Joo, joo mä oon siitä tekoälytiivistelmiä tehnyt monta kertaa, että mulla on chat GPT maksettava okay. versio, niin monta kertaa <laughs> ajanut sen läpi, läpi niin kuin tavallaan Niin nytkin. Uh, joo, tuossa olikin monta, mihin voi starttua. Uh, aletaan nyt kuitenkin sillä, että tässä on ollut muutamia kiinteistöihmisiä. Tuota, tässä tuota, Katariina Komulainen puhuu tästä tavallaan rakennusliiton tarpeesta yrittää tuota yrittäjät sieltä puolelta. Ja sitten tuota Petri Roininen, joka on nykyään varoituksen sanana keskusta puolen oppositiopolitiikka, niin kävi vähän sitä teidän hallitusemaan läpi. Ja Petriltä löytyi tämmöinen tota, ää, moite, että siinä astutaan kuntien varpaille. Tässä tota, pakotetaan tiettyyn niinku, kiinteistöveron minimitasoon. Ja sitten toinen moite oli, että asumisoikeusmalli tuhotaan. Kuulostaako reilulta kritiikiltä? No kritiikki on aina tervetullutta ja keskustelu varsinkin. mä arvostan Petri Roinista yrittäjänä yritysjohtajana oikein paljon. Poliitikkona sitten olisi kiva päästä keskustelemaan ehkä suoraan hänen kanssaan. Mä oon tyytyväinen tämän hallitusohjelman asuntopolitiikkaan, se on markkinalähtöistä. Suomessa on ollut poikkeuksellisen vahva valtion käsi asuntomarkkinoilla ja kuntien käsi, ja se ei välttämättä ole ihan kaikkein paras olotila. Toki Suomessa asuntomarkkinat on onnistunut paljon paljon paremmin kuin vaikkapa muissa pohjoismaissa. Meillä ei ole tullut valtavaa asuntokuplaa, niin kuin nyt nähdään, ja suurin piirtein onnistuttu pysymään tässä kaupungistumisen tahdissa mukana asuntomarkkinoilla ilman, ilman älyttömiä tilanteita. Mutta siellä on aina korjattavaa, ja, ja itse asiassa se isoin muutos on valtion asuntorahaston, eli tuetun vuokra-asumisen huomattava vähentäminen ja markkinoille tilan tuominen sillä tavalla markkinan tervehdyttäminen, ja sitä tässä nyt ei, ei mainittu. Mitä noihin Petrin esille nostamiin yksityiskohtiin tulee, niin pitkällä aikavälillä asumisoikeusasuntojärjestelmälle ei ole osoitettu minkäänlaisia taloustieteellisiä asuntopoliittisia perusteita. Se on tukea kuitenkin suhteellisen hyvin toimeen tuleville ihmisille. Eli kyllä, asuntomarkkinat pääsääntöisesti hoitaa meille kaikille jonkinlaisen kodin. Ää, pois lukien sit tietyt erityisryhmät, eli ihmiset, joilla on esimerkiksi elämänhallintaan tai mielenterveyteen tai päihteisiin tai, tai muuhun terveyteen liittyviä haasteita. Ja heille ö, on perusteltu, että julkinen varta valta hoitaa kodin, joka ne ansaitsee tietenkin paikan, missä asua. Mutta se, että meillä on kovin voimakkaasti erilaisia tukea ja hemmeleitä ja rahaa siellä se on täällä hyvin läpinäkymättömästi, niin se ei ole perusteltu. Ja nythän asumisoikeus Asuntojärjestelmä jää olemaan siis järjestelmänä, sitä vaan ei enää laajenneta tämän jälkeen. Eli sitä ei olla siis lopettamassa. Sen laajeneminen vaan pysäytetään näillä linjauksilla. Ja sekin tehdään tietenkin suhdanne tilanne huomioon ottaen. Eli tähän tämänhetkisen asuntomarkkinoiden ja esimerkiksi asuntohintojen kehitykseen tällä päätöksellä on pitää merkitystä. No mitä tulee sitten kiinteistöveroon, niin tietenkin siis kaikkien verojen. Korottaminen on epämiellyttävää touhua kokoomuslaisena, kokoomuslaisena ja tulevana verojaostopuheenjohtaja, voi suoraan sanoa, mutta koska maailma on epätäydellinen ja täynnä kompromisseja, niin tällä tehdään tilaa työverotuksen keventämiselle. Voidaan puhua laajemmin veropolitiikkaa tuossa myöhemmin, mutta hallituksen isoveropoliittinen linjahan on se, että työverotusta kevennetään ja äh, tiettyjä muita veroja äh, kiristetään. Ja tämä on yksi niistä, joilla rahoitetaan sitä työverotuksen keventämistä. Joo, onko siinä ehkä ollut vähän harmonisointia myös, että jotkut kunnat vähän vetää välistä, että kirjaa vaikka valtionosuuksia pitämällä sen veron niin kuin alhaisena, että siinä voisi ajatella, että siinä on, on myös niin kuin harmonisointivaikutus tällä. No kunnat tämän jälkeenkin on hyvin erilaisessa asemassa kiinteistöverojen suhteen sen takia, että kiinteistöarvot on niin varsin niin kuin hurjan erilaiset tai käytännössä tonttien arvot erityisesti Helsingin kantakaupungissa. Sellaiset neljöhinnat, joita maksetaan on ihan tähtitieteellisiä verrattuna suurempaan osaan muuhun Suomeen, mutta täällä ne on kuitenkin ihan markkinahintoja. Eli kiinteistöverotus on tässä tapauksessa aika, aika ongelmallinen ja eihän se kokonaisverorasitteesta ihmiselle muodosta kuin aika pienen osan, jollei sitten satu ole pienituloinen, jolla on valtava arvokas kiinteistö. Ja pääsääntöisesti se meidän iso verorasite on kuitenkin työssä ja, ja kuluttamisessa. Joo, ja kun mainitsin, että olit vuokranantajalla joskus töissä, niin tätä, sulla on ilmeisesti viisi sijoitusasuntoa, hirvittääkö olla asuntosijoittaja? No henkilökohtaisesti ei hirvitä. Luultavasti markkinoilla on semmoisia tahoja, joilla vipua on ollut liikaa ja vähän liian ohuella menty, niin silloin varmaan haasteita edessä, mutta jos... Asuntosijoitustoiminta on perustunut vuokra-kassavirtaan, niin kuin esimerkiksi itselläni aika voimakkaasti perustuu. Niin eihän intojen heilahdukset ö, vaikuta mitään, jos ei sulla ole pakko myydä. Ja korkotasokin on sellainen, jonka toivottavasti kaikki on ottanut huomioon. Siis tämä poikkeuksellisten matalien korkojen aika, joka finanssikriisin jälkeen meillä oli käsillä, niin sehän oli se epänormaali tilanne. Ja nyt korkotaso on normalisoitunut. Ja, ja Toivon, että suuri osa asuntosijoittajistakin on sen verran osannut laskea, että tämä on jossain vaiheessa kuitenkin edessä. Je, joo, epäilen. Siis, Mutta sitten tuossa keskusteltiin siitä, kun osmosoinen aina jankkaa sitä, että asumistuke ei mene vuokriin ja jotenkin mä en, niin ku, se on musta niinku pölyä väite, mutta tota, tässähän nyt on melko suuri ä, asumistuen poisto ja sitten vielä mm. käsittääkseni ä, Helsinki harmonisoidaan niinku näille reuna reunakuntien ä, tasolle, niin voisi olettaa, että Helsingissä tulee, tulee niinku vuokran korotuspaineiden lasku tai reaalivuokrat voisi tippua tämän perusteella, niin näetkö tämmöisiä? No nythän ne on tietyissä asuntotyypeissä tippuneetkin, eli markkinat toimii, näin se pitää mennäkin. markkinat on markkinat siinä kuin muutkin ja kysyntä ja tarjonta määrittää sitten Kokonaisuuden ja, ja kuntien ja valtion tärkein tehtävä on pitää huolta siitä tarjonnasta, eli pitkällä aikavälillä rakennetaan tarpeeksi koteja ihmisille, koska niitä tarvitaan, kun tänne lisää väkeä haluaa muuttaa. Asunto sijoittajana kannattaa pitää pää kylmänä. Että kyllähän millä tahansa omaisuuslajilla saat itse ongelmia, jos pistät liikaa viimun kautta kaikkia munia samaan koriin. Ja sama pätee tietysti asuntoihin, mutta jos vertailee omaisuuslajien käyttäytymistä esimerkiksi tässä Rytäkässä, niin kyllähän edelleen siis asunnot kokonaistuoto-osalta ovat varsin maltillinen ennakoitava sijoituskohde, ja pitkällä aikavälillä tämäkin näkyy vain tiettynä vuoristoranan yhtenä kohtana, ja, ja kun katsoo sitten, että vuokrat lähtee tästä pikkuhiljaa taas kyytiin, korkojen nousu todennäköisesti nyt vaikuttaa siltä, että on, on, pysähtymään päin. Toki ne eivät myöskään laske ihan heti, mutta, mutta, tämmöinen täysin hallitsematon tilanne on Suomessa onnistuttu välttämään. Asuntojen hinnat ei ole lähtenyt romahtamaan, ne on toki ollut laskussa, mutta niin millä tahansa markkinoilla tapahtuu, että hinnat menee ylös ja alas. Että kyllä entisestään, jos, jos on pitänyt järjen päässä ja jalat maassa ja tehnyt suunnitelmallisesti asuntosijoitustoimintaan, niin pidän sitä oikein hyvänä maltillisena omaisuuslaina. kyllä. Ihan mikä tahansa on. sijoittaminen sisältää riskejä, ja nyt niitä on tässä realisoitunut aika paljon, varsinkin jos sitä velkaa on ollut paljon. Pääosallahan asuntosijoittajia on aika maltillisesti vipua. Joo, ja itse asiassa jotenkin taas tuntuu, että tämä julkinen sektori, eli kunnat ja hyvinvointialueet ja muut julkiset tahot, niin tota Jotenkin onnistuu sit tässä inflaatiopelissäkin pelaa se huonosti, että siellä on paljon huonolaatuista vipua ja vähän kykyä saada läpi niitä tätä pakollisia korotuksia. Että jälleen kerran niin tuntuu, että se markkinatalous taas hanskaa tämänkin kriisin paremmin kuin tämä julkinen tuote. Niin, ja se mitä jokainen vuokranantaja voi tehdä on tietenkin katsoa sen, että onko se tilanne nyt tällä hetkellä kestävä. Eli jos aidosti on niin, että sitä velkaa on liikaa suhteessa tuleviin kassa niin silloinhan kannattaa mahdollisimman nopeasti realisoida sitten vipu vaikka tappiolla ja verovähennysten kautta sitten syödä se, syödä se, aikana omaksi hyödyksi mahdollisimman nopeasti. Ja sitten taas toisaalta pitää vuokralaiset tyytyväisenä asiakaspalveluahan sekin on, että vuokraantaja tarjoaa kotinimistä palvelua ja vuokralainen on tällä hetkellä aika hyvä asemassa. Niin se on tosi tärkeää, että pitää hyvää huolta vuokralaisista sitten pikkuhiljaa koittaa maltillisesti järkevästi perustellusti saada ne kulut siirrettyä vuokriin ja ja sitten tietenkin erityisen tarkka kannattaa olla nyt sitten uusien osto- ja myyntipäätösten kanssa. Mm. Joo, no ehkä viimeinen juttu tästä asumispuolesta, että tätä tavallaan nythän kunnat on aika paljon pienempiä, koska hyvinvointialueet siirrettiin tota, valtion kainaloon ainakin rahoitettavaksi vaikka niin operatiivisesti itsenäisiksi, niin oli, oli sitten, että teillä on niinku riemastuttava. Ää, vähän niin kuin ehkä hallituksella tämmöinen normin purku talkoo, josta ei ole puhuttu mitään julkisuudessa. Ja se on niin tosi hyvä juttu, että tavallaan yritetään vähentää byrokraattista tauhkaa ää, tuota, systeemistä. Mutta sitten kuntien puolella ne on kuitenkin itsenäisiä, niin tota, se kaavoitus tuntuu olevan niin vähän liiankin itsenäistä, että voisiko siellä tavallaan jotenkin pakottaa sen systeemi ole vähän liberaalimpi. No ehdottomasti Suomessa kannattaisi siirtyä paljon joustavampaa kaavoitukseen, varsinkin tämmöisten niin sanottujen bulkikaavojen osalta, jota kuitenkin rakentamisesta on aika iso osa. On ilmiselvää, että jos vaikkapa minkä tahansa kaupungin keskustaa kaavoitetaan ja suunnitellaan uusiksi, niin siellä on niin paljon yleistä etua, että pitää harkita tarkemmin ja pitää olla varmaan tiukempi ohjaus kaupungilla. Mutta sitten kun me tehdään uutta kerrostaloaluetta jonnekin kauemmas tai oma tai muuta, ja käytännössä on kyse hyvin standardoiduista tuotteista markkinoilla, kyllähän se silloin pitäisi olla vaan tämmöistä riskiperusteista valvontaa ja järkevää nopeita prosessia. Hallitusohjelmassa on oikein kunnianhimoinen kirjaus siitä, että tontihaltijan oikeutta valmistella kaavaa laajennetaan ja jatkuvalmistelu sitten näyttää, että kuinka joustavaksi saadaan. Meillähän on tietyissä maissa ihan täysoikeus valmistella, niin kuin Norjassa ja Japanissa kaavoja itse ja se tuottaa sitä vähän kirjavampaa kaupunkikuvaa, mutta ihan hyvin kaupungit sielläkin toimii. Et näin se on, että markkinatalous on pääosalla markkinoita paras mahdollinen renki. Se on parhaita työkaluja, joita ihmiskunta on kehittänyt. Ja tämä sama pätee asuntomarkkinoihin. Ja, ja tämmöinen suunnitteluusko on kyllä pääosassa tapauksia ää, aika vaarallista ja haitallista ja jäykkää. Tietenkin julkisen vallan täytyy katsoa, että niin kuin yleinen etu tulee hoidetuksi, mutta usein markkinat pystyy, kun niille annetaan raamit, niin hoitamaan sen yleisen kiedun aika hyvin. Joo, no sitten tota yksi keskustelun aihe siinä edellisessä jaksossa oli, että ja oli kokoomuksen teemakin, että tota, pistetään Suomi kuntoon. Ja vähän Minä se, riittää tekemistä. <laughs> niin, että vähän se implikaatio, että tämä on tietynlainen lapsellinen käyttäytyminen ja vastuutun toiminta tämmöisellä vasennivuista blogilla on mennyt liian pitkälle ja pitää vähän joka puolella kiristellä nyt sitten tätä systeemiä ja katsoa vähän järkiperusteisemmaksi. Niin tota, Tuosta voisi ottaa joko ää, tavallaan kansalaisten varojen säästämisen, eli kulman, tai sitten voisi ottaa tota, veropolitiikan, niin kummasta lähdetään liikkeelle? Lähdetään yleisestä talouspolitiikan isosta kuvasta. Siis näinhän se on, että Suomessa on eletty yli varojen jo vuosikausia. Jokainen järkevä ihminen ymmärtää, että ainoastaan terve talous mahdollistaa meille elintason. Oli se sitten yksityistä kulutusta tai julkista kulutusta. Eli, eli sitä, tostellaan tuostellaan ja, ja makkaraa, kesämökille paisteltavaksi ja uusia kenkiä tai sitten vanhuspalveluita ö, hoidetaan meidän ikäihmisiä, hoidetaan terveydenhuoltoa, maksetaan opettajien palkat, maksetaan sotilaiden palkat, ostetaan uudet hävittäjät. Kaikki kuitenkin tulee sieltä kilpailukykyisestä yritystoiminnasta loppujen lopuksi. Siitä, että meidän erityisesti kun me ollaan näin pieni talous, me ollaan maailman mittakaavassa aivan lilliputitalous, niin meidän yritystoiminnan täällä täytyy olla kilpailukykyistä ja meillä pitää olla vientiä, sellaisia tuotteita, joita halutaan maailmalla, tuotteet hyödykkeitä ja myöskin sellaisella hinnalla, että maailmalla pystytään maksamaan se hinta. Ja Suomi on jättänyt talouden rakenteiden uudistamisen täysin tiettyjen keskeisten asioiden osalta tekemättä. Siis me emme ole tehneet niitä uudistuksia, joita länsimaissa muualla monet ovat tehneet, kun maailmantalous on muuttunut. Meillä on rakenteita, jotka periytyy sieltä 50-, 60-, 70-luvulta, sellaisesta maailmasta, jossa meillä idän veti, talous oli suljettu, meillä oli oma valuutta, jota devalvoitiin. Ja ylipäätään siis rakenne oli täysin erilainen. Mm, ja se on markkinat sieltä 40-luvulta. No näinpä, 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 valitettavasti. Ja tätä uudistamattomuutta on sitten peitelty valtavalla velautolla. Siis Suomen valtiolla on velkaa yli 150 miljardia. Tarkalleen tänään tarkistin 151,18 miljardia. Ja julkinen velkasuhde lähestyy 80 prosenttia jota aikanaan siis olisi pidetty täysin mahdottomana poikkeuksellisena. No toki velkatasot kaikkialla koronan myötä nousi, mutta jos verrataan esimerkiksi Ruotsiin, Tanskaan, no Norjasta ei tarvitse puhuakaan, niillä on, <laughs> niillä on negatiivinen velkaantuminen ja valtavasti omaisuutta, mutta meidän julkisen talouden tilanne on täysin toisenlainen. Ja siellä taustalla on se paljon suurempi ongelma, eli kansantalouden suorituskyky asukkaalle velkaa on ladattu jo yli 27 000 euroa. Eli ja se ei mitään... päällä on vielä kunta ja muut. Just, ei... näin, just näin, just Kuntasektori on toki paljon pienempi, mutta, mutta ja valtio on erityisen alijäämäinen ollut, mutta myöskin siellä on ladattu omaa velkaa. Ja sitten samalla yhdistetään tähän yksi maailman kireempiä veroasteita. Taksverkkiä vietettiin tänä vuonna vasta kesäkuussa, eli käytännössä suomalainen keskimäärin tekee hommia yhteiseen pottiin melkein puolet vuodesta. Veroaste 42,6 prosenttia arviolta tältä vuodelta. Ja Veikkaan, että se 43,2, joka oli viime vuonna, niin VM-ennusteethan on aina alakantti. Ihan vaan, sori, mm, että oli Joo, joo ne niin ottaa sen VM. -tä. Siis mä itse asiassa just tänään juttelin Elias Seremajan kanssa, joka tota, on ekonomien tuota, siis ammattiyhdistysliikkeen, tota, pääekonomisti, niin tota, ajateltiin, koska näitä käytetään niin kuin näitä VM-ennusteita, niissä ne inflaattorit palkan mm. po, verojen suhteen ovat niin kuin väärin. Mm. Niitä ei tiedetä siis, mikä on niin palkkojen niin verotaulukot verotaulukko, kehitykset vuoden, vasta vuoden jälkeen. Mm. Niin ne käyttää tota, niin vääriä ennusteita. Eli aina kun VM, ennustee, VM, ennustaa veroastetta, se ennustaa virheellisesti laskevaa koko, äh, tota, kokonaisveroastetta. Esimerkkinä mm. äh, siis... Tota, äh, Viime vuodelle myös edustettiin, ennustettiin niin jotain 42 ja toteutumalla 43,2. Mm. Eli siis ää, odotus on, että kyllä se tämänkin vuoden veroaste varmaan on se lähempänä 43,2 kuin 42,6. Tämä pitkä, pitkä räntti vaan siitä, että vasemmisto käyttää tätä aina niin kuin salakavasti laskevaa veroennustetta, niin se on vaan valtiovarainministerin tekninen virhe. Joo, ja siitä varmaan kaikki asiaa seuraavat on samaa mieltä, että Suomessa on valtavan korkea veroaste. Maailman viidenneksi korkein kokonaisveroaste. Kyllä. Ja työn rajavero 59,2 on niin kuin yhä EUn korkein. Just näin. Siis, vaikka hallitus kiitettävästi työveroja laskikin, niin tuota, sieltä korkeimmasta verosta vaan sit siirrettiin tätä rajaa ylöspäin, ei, ei itse tätä rajaveroprosenttia laskettu. Siitä pieni miinus No toki siis korkeimman progression yläraja nyt nousee. Eli se on itse asiassa hyvin tienaaville veronmaksajille ihan aito, aito merkittävä kevennys. Ei toki sitä se... porukkaa on aika vähän. Mutta siis jos ajattelee ihan suomalaiset keskiluokkaa, mm. eli sitä, joka maksaa verot, niin heti kun mennään medianitulojen yläpuolelle tai oikeastaan niihin asti päästään, niin veroastehan on keskimäärin vielä paljon, paljon hurjempi. Tämä on keskimääräinen, tämä 42%. Koskettaa siis kaikki suomalaisia, koko BKT. Ja, ja kyllä se on just näin, että erityisesti se ahkera, kouluttautunut asiantunteva joukko Suomessa maksaa tämän yhteiskunnan viulut. Ja niin se tietysti mielessä on kohtuullistakin, mutta kyllä meidän pitäisi tätä verorasettaa saada paljon järkevämmälle tasolle, ensinnäkin, jotta se on oikeudenmukaisempaa, ja sitten, jotta työtä kannattaa tehdä, kannattaa ottaa lisätunteja, kannattaa kouluttautua, mennä eteenpäin uralla. No, tämän hallituksen talouspolitiikka perustuu oikeastaan kolmeen isoon kokonaisuuteen, josta kaksi liittyy julkiseen talouteen ja sitten se tärkein tähän kansantalouden pohjan vahvistamiseen ja sen kasvupotentiaali ja työllisyyden parantamiseen. Me tehdään työmarkkinoilla, jos hallitusohjelma toteutuu ja toivottavasti se saadaan toteutettua suurimmat uudistukset vuosikymmeniin. oikeastaan ehkä ikinä Suomessa nimenomaan sen savupippu ajan jälkeen. Eli paikallista sopimista laajennetaan nyt myöskin normaalisitovan kentän ulkopuolella huomattavasti. Työlainsäädäntöön tulee muutoksia irtisanomissuojaan, takaisinottovelvoitteisiin, moniin yt moniin muihin työnantajavelvoitteisiin velvoitteisiin. näillä tietenkin tähdätään siihen, että yrityksille olisi enemmän mahdollisuuksia vähemmän riskiä palkata ja olisi joustavampaa järjestellä sitä yritystoimintaa, jotta olisi liikevaihdon kehittymistä, olisi palkanmaksuvaraa, olisi kilpailukyky kansainvälisesti. No toinen iso kokonaisuus on sit sosiaaliturvan uudistaminen. Täällä mainittiin jo asumistuki, työttömyysturvaa uudistetaan ansiosidonnaista porrastamalla, myöskin ihan peruspäivärahaa jäädytetään tietyiltä osin ja monia muita pienempiä uudistuksia, joilla kaikilta tähdetään siihen, että Suomessa kannattaa tehdä töitä. Eli aina pitäisi olla tilanne, jossa työnteko on jouteloa kannustavampaa kaikissa tuloluokissa. Ja, ja nämä on myöskin hyvin kunnianhimoisia uudistuksia, mutta ihan välttämättömiä. No, sitten on paljon pienempiä yksittäisiä asioita, esimerkiksi TKI-menojen kasvattaminen, jota pystytään kuitenkin tässä julkisen talouden tilanteessa tekemään, kilpailun lisääminen, meillä vähittäiskauppaan tulee asuntomarkkinoille lisää kilpailua, valtio omistajaohjauspolitiikkaa, järkevöitetään nimenomaan markkinatalouslähtöisemmäksi, kuntien yhtiöiden toimintaan puututaan, meillä on ollut näitä älyttömiä tilanteita, jossa kunnallinen yhtiö puseeraa markkinoilla ihan liiallisesti. Sinne tulee tiukempaa ohjausta ja markkinoille tilan tekemistä. Ja kaikki tämä tietenkin toivottavasti sitten lisää tuottavuuskasvua, lisää dynamiikkaa meidän talouteen. Ja tämä on se iso kakku, joka on pakko saada kasvamaan ilman tervettä kansantaloutta, menestyviä yrityksiä, laajaa työllisyyttä, ei mikään yhteiskunta pysy hyvinvoimana, vaan näivetty pikkuhiljaa. Ja sillähän me ollaan sillä uralla oltu. Siis 100 000 uutta työllistä arvioidaan tulevan hallituksen kasvua ja työllisyyspolitiikalla, ja työllisyysaste pikkuhiljaa sitten lähenee sitä Pohjoismaasta 80 prosentin plus tasoa. Joo. No sitten toinen iso... Okei, no, nopea reflektio tuohon siihen toiseen isoon koriin, niin Tuossa oli äh, Tiia Kiskinen ja äh, Katarina Komulainen äh, vähän raflaavalla jaksolla yrittäjän kimpussa. Eli siis tota, AY-liikkeen rakennusliitto haluaa äh, tavallaan pakko värvätä lisää jäseniä ja tekemällä tämän niin kuin kaksijakoiseksi tämän yrittäjyyden tai sitten palkkatyön. Ja tavallaan pitää sitä vanhaa kunnon vasemmista ajattelua, että ne on niin toisiinsa vastasia ja poistaa sitä välimaaston, välimaaston esimerkiksi osuuskuntayrittäjyydet tai kevyt Mutta tata, siinä oli, oli, sitten tämä edellinen hallitus yhdessä työmarkkinajärjestöjen kanssa sitten tata, teki tämmöisen YEL-uudistuksen ihan vaan reaktiona siihen, että tämä YEL-yrittäjä Kassa on niin ei rahastoiva tai negatiivinen vuositasolla, ja siihen tehtiin vähän semmoinen patch, niin heiltä oli sitten semmoinen toive tai kysymys, koska sitä ei spesifisti ollut hallituksessa, koska se käsiteltiin edellisen hallituksen loppukaudella. Mm. Että voisiko tällä YL kuitenkin vielä jotenkin avata se keskustelu ja tuoda jotain rahasto-eläketyyppisiä elementtejä sinne, vaikka se peli menetetty? No, hallitusohjelmassa ei linjattu mitään tarkkaa yksityiskohtaista uutta mallia, koska on fakta, että tietenkin eläkejärjestelmän rahoitus täytyy hoitaa, muuten se tulee suoraan valtion budjetista jollain tavalla hoidettavaksi, koska kaikkien ihmisten ikääntymisen turvasta tietenkin pidetään huolta. Mutta hallitusohjelmassa on linjattu isomainen eläkeuudistuksen valmistelu, ja se tehdään laajassa yhteisymmärryksessä. Sitten eri tahojen kanssa eläketurvakeskus on tietenkin siinä ihan keskeinen, ja työeläkeyhtiöt, työmarkkinajärjestöt, mutta se on pidemmälle tulevaisuuteen tähtäävää arviointia, ja siinä varmasti käsitellään myöskin tätä yrittäjien ja epätyypillisissä työsuhteessa olevien ihmisten eläketurvaa. Se on tosi pitkä ja monimutkainen keskustelu, mutta niitä päätöksiä ei tehty nyt yksityiskohtaisesti hallitusohjelmassa vielä, koska se on tosiaan niin laaja se se on valmistelu. Siinä tavallaan yksin yrittäjä, pienyrittäjä kentässä koetaan aika aika voimakkaasti tuossa, että mm. se tuntuu olevan semmoinen niin kuin under poliittinen juttu, jossa tuota... Tiedän kyllä. Joo, ero, tiedän sen keskustelun hyvin. Joo. Mä itse ollut yrittäjä jonkun aikaa ja varsinaisessa Suomen yrittäjien hallituksessa aikana ja, ja käynyt tämän keskustelun kyllä perinpohjain viime kaudella ja kokoomushan ei kannattanut sitä siinä muodossa. Onneksi siihen kuitenkin nyt saatiin sitten erityisesti aloittavalle yrittäjälle ää, huojennuksia ja poikkeuksmahdollisuuksia siihen alkuvaiheeseen. Kyllähän sekin on ihan ää, oleellinen näkökulma, että yritystoiminnan kuitenkin pitäisi olla sen verran kannattavaa, että pystyy pitämään huolta myöskin tulevaisuuden turvasta mm -hmm. pitkällä aikavälillä. Mutta alkuvaiheessa tietenkään se ei välttämättä ole sitä, kun halutaan yrit testata yritysidea tai katsoa lentääkseen ja muuta. Ja siinä vaiheessa on keskeistä, ettei tuli isoa byrokraattista kuluraa. Joo, ja sitten sitä tavallaan yritystulon keinotekoista määritelmää vastaan voi tehdä ää, mm. niinku valituksia, että et siinä se ei se nyt niinku heti tuleus. Sitten ehkä ää, toinen Joo. asia, minkä mainitsit, oli, tämä tota, valtion omistusohjauksen mä menen tuonne. 23 minuuttia tuota, vieraaksi tuota. ensi viikolla, ja tuota, puhuisin tuosta Uniperin jälkipyykistä, että eihän tämä edellinen hallitus osannut ollenkaan omistusohjausta, ja vaikeita se on, mutta eikö teidän ratkaisu tavallaan, että sitä niin kuin markkina perustetaan ja jopa kevennetään sitä, sitä sitten valtion tuota omistusta sillä puolella? Nimenomaan markkinaehtoisuus on päälinja. Toki omistajaohjaukseen Liittyy paljon muitakin näkökulmia, erityisesti nyt tässä ehkä maailman ajassa strateginen intressi, energian, logistiikan, puolustusteollisuuden, perusinfran, tämän tyylisten kysymysten osalta, Ö, mutta aivan varmasti lähtökohta vasemmistohallituksella ja oikeistohallituksella on tähänkin aika erilainen. Uh, Uniperistä voitaisiin puhua Joo, se, se on, sehän on mennyt jo mutta se oli kyllä, se sen oli sen Se oli todella surullinen, <laughs> Joo. todella surullinen kokonaisuus kaiken kaikkiaan ja tota, ei edes mennä siihen, että minkälaista tulosta Uniper tällä hetkellä on tehnyt. Joo, mun on pakko. Tulee vaan Ja Saksan valtiohan käytännössä sitten, kun siitä tuli omistaja, niin on tietysti tehnyt järjepolitiikkaa, kun sitten tavallaan kun Fortum oli isoin omistaja. Mutta siitä mä joudun vasta ensi viikolla. niin Sitten sä oot menossa toiseen isoon kokonaisuuteen. Joo, Kyllä, eli, eli, kasvun ja työllisyyden parantaminen on kaikkein oleellisinta pitkällä aikavälillä. Ja nämä toimenpiteet on aika isoja sinne liittyy erityisesti sosiaaliturvaa ja työmarkkinoille, mutta eihän nekään vielä riitä. Siis näitä uudistuksia Suomi tulee jatkamaan pitkään, niitä tarvitaan pitkään, koska ne on jätetty tekemättä silloin 90-luvulla, kun euroon liityttiin, silloin ne olisi kannattanut viimeistään tehdä. Parastahan olisi ollut, että me oltaisiin matkan varrella koko ajan uudistettu maailmanmuutoksen mukana meidän rakenteita, mutta meillä kehittyi niin voimakkaat instituutiot Suomeen silloin hyvinä vuosina 60-70-luvulla, että ne on pitänyt otteessaan tätä koko yhteiskuntaa ja vastustus tulee varmasti olemaan äärimmäisen voimakasta. Esimerkiksi kun työrauhalainsäädäntöä nyt ensimmäisenä lähdetään uudistamaan, niin niin valitettavasti uskon, että meillä liittyy siihen niin kuin hyvin paljon painostusta. Eli saadaan juurikin se viimeinen suuri poliittinen lakko täydellä voimalla, että todennäköisesti turpiin tässä syksyllä. Katsotaan, katsotaan, miten arvioida. Mä toivoisin kaikilta vastuullisuutta. Siis maailma on niin erilainen kuin silloin, kun nämä lait on voimaan saatettu Suomessa, että jokaisen pitäisi ymmärtää, että nyt on aika päivittää tähän globaalitalouteen euroaikaan pirstaloituneeseen, osaamisvetoseen, hyvin kilpailulliseen toimintaympäristöä meidän talouden rakenteen. Mm -hmm. niin, ja tällä ei, niin kuin, laiton lakko ei ole ihmisoikeus muualla maailmassa. Niin, sehän on, la, se, se, on laiton juuri sen takia, että, että se ei liity välttämättä siihen työn <kutti> <ä, tri> tekijöiden oikeuksien edistämiseen, vaan johonkin ihan muuhun. No, sitten jos palataan talouspolitiikan muihin seikkoihin, niin kyllähän julkisesta taloudesta huolehtiminen on aivan ytimessä siinä, että minkälaista talouspolitiikkaa valtio tekee. Ja öh, hyvinvointialueet, jotka on nyt valtion vastuulla. Se on, on sama julkista talousta kaikki, vähän vaihtelee, että mikä on y ja, ja tota, miten verot kerätään, mutta samasta kokonaisuudesta on kyse. Ja meillähän on ja ihan posketon velkaralli ollut viimeiset vuodet meneillään ja nyt se on päätettävä. Siis velkaa ja alijäämää on kroonisesti otettu niin paljon Suomessa niin pitkään, että tämän vaalikauden aikana sitä ei kokonaan saada pysäytettyä, mutta tämä hallitus tekee hyvin merkittävät suorat leikkaustoimenpiteet. Eli vähentää julkisen sektorin menoja neljällä miljardilla. Sitten näillä kasvutoimilla ja rakenteellisilla uudistuksilla on tarkoitus vahvistaa julkista taloutta kaksi miljardia lisää, eli 6 miljardia yhteensä. Ja se on aika iso, iso, määrä, se ei ole vielä riittävä. Vaaditaan myöskin toinen vaalikausi ennen kuin oltaisiin tasapainoisessa tilanteessa, mutta neljä vuoteen se on aika iso ja sekin tulee olemaan hyvin vaikeaa. Ja siellä on sitten laidasta laitaan toimia, eli ihan suoranaisesti asetetaan tuloja tai menoja lähemmäs sitä tulotasoa. Ja minkä takia tätä ei voi no, hoitaa verokeristyksillä on juuri se ö, hurja taakka, jonka veroaste tällä hetkellä jo, niin meidän kaiken kattava verojärjestelmä nyt jo asettaa ihmisille ja yrityksille ja, ja kuluttajille koko talouden dynamiikalla. No, kolmas kokonaisuus on sit veropolitiikan linja. Veropolitiikka ei ole ehkä tässä hallituksessa ihan hurjan radikaalia tai kunnianhimosta, että muutokset on suhteellisen pieniä, mutta kuitenkin oikean suuntaisia. Ja se suunta, johon kuljetaan, on, että työnverotuksen taakkaa kevennetään ja tämä kevennys rahoitetaan nostamalla tiettyjä kulutus- ja haittaveroja. Esimerkiksi tupakkavero ja, ja sitten alvikantojen nostaminen sieltä 10-14 on suurimmat yksittäiset veron kiristykset. Niin, Tanskassa Mut... esimerkiksi on flatti 25 alvi, ettei tämäkään nyt kovin radikaali. Että mun puolesta voisi sen jos... poistaa sen kympi kokonaan. Ja, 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 jos ajattelee nyt sitten yksittäisen tuotteen hinnassa 4 prosenttiyksikön alvi kiristystä, niin se ei ole kovinkaan hurja. Mutta näillä laajoilla toimenpiteillä, jolla, joista josta pienistä asioista sitten niin kotiinipusseista ja tupakasta ja alkoholista ja alvista ja kiinteistöverosta, kun, kun pottia kerätään, niin pystytään sitten reilusti yli puoli miljardia keventämään työverotusta ja se keskittyy pieneen keskitulosille eli ihan tuloverotukseen sitten ne palkansaajat, joilla on alaikäisiä lapsia, kaksi kappaletta tai, tai yksi tai kaksi, niin saavat vielä ylimääräisen lapsivähennyksen ja sen lisäksi sitten ikääntyneille tulee tietty työhön kannustuva kevennys. Ja, ja sitten jonkun verran pystytään myöskin siellä tuloluokan tai toiseksi korkeammassa tuloluokassa vielä keventämään ansiotuloverotusta. Eli tämä on se iso kuva, että suomalainen ahkera, työssäkäyvä, perheellinen tai itse asiassa kuka tahansa ansiotuloja saama saa lisää kukkaroon pyrkkaa. Sieltä otetaan vähemmän. Ja useita satasia liittyen, riippuen sitten tulotasosta ja lapsimäärästä korjaan tosiaan vielä tuohon, että se on satasia siis vuodessa, niin isoihin, että kuukaudessa pystyttäisiin satasia keventämään, niin ei, ei, ei päästä näillä toimenpiteillä, mutta joka tapauksessa lisää palkasta käteen. Siis Tämä on talousoikeistolaisin hallitus, minkä, minkä tästä eduskunnasta saa irti ja, ja tavallaan silti tavallaan joudutaan tyytymään ää, kompromissiin, että käytännössä pidetään paikallaan kokonaisveroaste. Ei ainakaan nosteta sitä, mutta olen kiitollinen siitäkin, koska edelliset vuosikymmenet se on vaan noussut. Ää, siis meillä on joskus ollut tota, kolmosella alkava tota, ää, kokonaisveroaste, aikaa. mutta tota, ja sehän on joka täysin OC. OECD-normi vieläkin. Joo, on hyvä ehkä avata myöskin sitä, että mistä johtuu nämä meidän valtavat haasteet Suomessa, ö, osittain vanhoista rakenteista ja siitä, että me ollaan jätetty ne uudistamatta. Eli meidän talouden kilpailukyky ei ole sitä, mitä sen pitäisi olla. Mehän ollaan pääsääntöisesti erittäin hyvä yhteiskunta, osaava, koulutettu väestö, hyvät instituutiot, turvallinen, ö, vakaa, luotettava yhteiskunta ja niin poispäin. Ja täällähän syntyy kuitenkin menestyvää yritystoimintaa jatkuvasti ja vanhatkin sellutehtoa edelleen puskee hyvinvointia. Mutta meillä on tosiaan rakenteet jäänyt ö, kauas jälkeen. No mutta vielä isompi ehkä rakenteellinen tekijä, joka vaikuttaa tässä kaiken haasteen takana, on ikääntyminen. Se on niin voimakas megatrendi ja se on Suomessa poikkeuksellisen vahva. Esimerkiksi Ruotsissa väestörakenne on paljon terveempi että se haastaa meidän koko yhteiskuntaa. Eläkemenot kasvaa, hoivamenot kasvaa, terveydenhuoltomenot kasvaa, hurjaa tahtia koko ajan. Ja sitten samalla, kun nämä menot kasvavat, niin työntekijöiden määrä koko ajan vähenee. Siis vuodesta 2007 lähtien joka vuosi työmarkkinoilta on poistunut enemmän suomalaisia kuin mitä sinne on tullut. Ja käytännössä ilman merkittävää työvääräisen maahanmuuton lisäämistä tästä ei tulla selviämään. Meillä on siis niin eri Kokoiset ikäluokat. Joo näinhän se on siis sadan tuhannen syntyvyydestä ollaan menty alle koirujen, koirien vuotuisen oston äh, tuota, syntyvyyden niin nelosella alkavaa ja toki sitten äh, tota, työperäinen maahanmuutto terveellä tavalla paikkaa sitä. Äh, Siinä ehkä ei se tästä, tästä syystä niin Suomen pitäisi ehkä vielä kovemmassa taloudellisessa kunnossa olla, koska niin. meillä on niin haastava tämä. Joo, ja ei, ei se oikeastaan mun mielestä nyt tota, perusut mun mielestä sitä työperäistä maahanmuuttoa niin kuin mitenkään pilannut. Ainoa, mikä muulla tökkää silmään on se kolmen kuukauden tota, tavallaan poistumis- tai tavallaan työllistymisvelvoite, että se on musta niin kuin mm. liian rankkaa, että tätä, mutta se on mitä se on. Että, niin, ja. Niin kaikessa lainsäädäntötyössä sitten kuitenkin arvioidaan vaikutukset vielä ja, ja mietitään, että on, onko hallitusohjelmaa nyt päätynyt se kaikkein loistavin ratkaisu. Joo. Joo. Mutta tietenkin, tietenkin siis maahanmuuttopolitiikkaan liittyy muutakin kuin taloudellisiin näkökulmia ja ne nyt erityisesti perussuomalaisilla ovat sitten korostuneet heidän, heidän näkökulmissaan. Mutta kyllä mä uskon, että Suomessa aika laajasti aletaan ymmärtämään se tosiasia, että tänne tarvitaan tekijöitä. Siis eihän täällä tälläkään hetkellä maatalous pyörisi pussit kulkis PK-seudulla, ravintolat pyöris, rakennustyömaat pyöris, Turun telakka pyöris, siis Uuden kaupungin autotehdas, monet muut paikat. Yksinkertaisesti, jos, jos ei meillä olisi jo nyt ja vuosikymmeniä ollut ulkomaista työvoimaa. Joo, itse siis tuossa just juttelin tota, eilen tuon Särelämmikon Mikon kaatekniikan tohtori, joka on mulla ollut vieraana ja hän on tehnyt tota, tässä tota, tutkimusta yrityksen tekoalan käyttöönotosta, niin itse esimerkiksi tätä nyt chat GPT nelosen maksullisella ver versiolla on opetellut itse, taas mä opettelin Pythonia nyt tuossa huvikseen. Ja Noni. tavallaan niin. niinku tämmöinen... harrastuneisuutta. tämmöistä niin kuin, tuota, siitä saa niinku, ikääntyvä ihminen niin kuin todella hyvän tämmönen, niin kuin älyllisen lisäboosterin, jota niin kuin ei ollut vielä äsken. Että oltiin sit samaa mieltä, että on niin kuin itse helvetin hieno aika olla elossa, kun on tuon tyyppistä niin teknologiaa, joka mahdollistaa sitten tietyllä tavalla kansantaloudellisesti kylmästi katsottuna tuottavuuden niin kuin ylläpidon ja, ää, niin kuin aika myöhään niin, työuralla. eikä pelkästään äh, historiallisesti tarkasteluna, vaan myöskin siis länsi eurooppa erityisesti Pohjois-Eurooppahan on vielä nykyäänkin kansainvälisesti vertailtuna ihan utopistisia paikkoja, että meillä on tällainen yhteiskunta, suurin osa maailman väestöstä täysin toisenlaisissa maissa ja täysin toisissa, toisenlaisissa olosuhteissa ja vielä reilusti yli miljardi ihmistä ihan täydessä luontaistaloudessa, eli kuokkii omat peltonsa ja lypsää omat vuohensa. Eli siinäkin mielessä Suomesta ei tekeminen lopu eikä mahdollisuudet kyllä keneltäkään, joka haluaa töitä tehdä. Joo. Noin niin kuin isossa kuvassa. Sitten on tietenkin, ei pidä väheksyä sitä, että monilla saattaa olla terveyteen tai elämänhallintaan tai vaikka päihteisiin liittyviä ongelmia. Ja he, he tarvitsevat tietenkin paljon, paljon tukea ja apua. Mutta sen, sen takia kaikkien, jotka ovat työkykyisiä ja työikäisiä, tulisi olla töissä, jotta me voidaan juuri pitää huolta heistä, jotka aivosti eivät voi enää olla jotkut ei ja lapsista tai sitten sairaista. on ensisijaisena toimintolo tuo on 400 000 ihmisen tiputtaminen 200 000 ja sitten heidän työllistämiseksi on teillä on niin kuin ihan oma ministerikin, että siinä mielessä pitäisi voisi vaikka kutsua tänne, tänne tota, vieraaksi. Että, kannattaa että, kutsua. Joo, joo, joo. Että se on niin tosi mielenkiintoinen kokonaisuus, että siihenkin panostetaan, että ei se helppoa ole. Ei, ei, jos asia on helppoa, niin olisi tietenkin ratkottu jo aikoja sitten. Kukaan ei myönnä tai, tai kiistä sitä, että, että tämän hallituksen talouspolitiikka ei tulisi kohtaamaan isoa vastustusta ja ettei se olisi aika vaikea urakka toteuttaa, mutta se on ihan välttämätöntä, jos me halutaan pysyä hyvinvointiyhteiskuntana ja mennä eteenpäin ja myöskin luoda mahdollisuuksia tavallisille suomalaisille vaurastuu, parantaa omaa elintasoa ja niin poispäin. Että ei se pitäisi myöskään olla mikään synti, että haluaa mm. tehdä pyrkkaa ja mennä eteenpäin ja, ja tota, vähän jättää sukankin varteen ja Joo, täsmälleen samaa mieltä, siis muuta löytyy siljona jaksoa tuosta suomalaisten varallisuudesta ja tavallaan sen matalan tason vertailusta. Ja esimerkiksi ylimmissä luokissa, niin tata, muihin länsimaihin, tämä ei tuntu olevan niinku aihe, josta niinku media ei keskustele yhtään, että tavallaan jotenkin katsotaan Suomea vaan niinku tavallaan siittosesti ja, ja voivotellaan jotain pieniä marginaalieroja tai niiden muutoksia huomaamatta, että, että tavallaan absoluuttisilla tasoilla me ollaan niinku jääty aika paljon jälkeen vaikka muista pohjoismaista varallisuudessa siihen liittyen, niin Tota, mä en ole pelannut tuolla XS käydä ihan suoraa keskustelua siitä, että täällä on saatu tota, vaikka nyt sitten Kalevi Sorsa-säätiön niin äh, raportteja Lauri Finneriltä, niin tota, varmasti hyvin puolueettomasti siitä, että perintöveron ää, muuttaminen luovut, länsimaiseen käytäntöön, eli luovutusvoittoveroon, eli verolajien muuttamiseksi toiseen, ei perintöveron poistamiseen, niin sitä yritettiin ampua alas, niin mä oon sitten sanonut, että hei, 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 että miksi täällä taas Suomen systeemi on jotenkin täydellisen syntynä ihan vaan, koska me verotetaan enemmän kuin muut. Josko niin olisiko tuossa toivoa? Se jäi vähän hämäyseksi siinä hallitusohjelmassa, että itse toivoisin kovasti, että siirryttäisiin luovutusvoittoverotukseen, niin onko se, onko se sun mielestä niin kuin, kuinka mahdollinen Toita, suunta, toimenpide. Se pitää nyt tarkkaa selvittää ja sitähän kokoomus on pitkän aikavälin tavoitteena pitänyt pitkään juuri siitä syystä, että perintöverolla on myöskin muita vaikutuksia kuin se itse verotustapahtuma. Sillä siirretään usein yritysvarallisuutta On myöskin ihmisen oikeus kerätä omille jälkeläisilleen tai kenelle sitten haluaakaan perinnön jättää omaisuutta. Siinä on myöskin tämmöinen omaisuuden suoja ja yksilön vapaus näkökulma. No sitten kun mennään taas realismin puolelle, niin jostain meidän täytyy kerätä ne verot, niin ehkä perintövero nyt ei ole kaikkein haitallisimmasta päädystä verrattuna just siihen ansiotuloverotukseen. Eli kompromisseja joudutaan tekemään, mutta ehdottomasti pitää nyt selvittää ja, ja varmistaa erityisesti se, että yritysvarallisuus siirtyy seuraavalle polvelle järkevästi, jotta se yritystoiminta ei häirinny eikä myöskään synny sitten kohtuuttomia tilanteita. Tähän hän on suoraan ihan linjaus siitä, että maksuaikaa pidennetään 10 vuoteen, joka on hieno, hieno Joo. järkevä linjaus. Ja huojennuksethan meillä on jo olemassa aika laajasti. Nyt kun X mainittiin tuolla brändiuudistus, joka itselleni ei ole täysin avautunut, että minkä takia Twitteristä piti yhtäkkiä tehdä X, niin ottakaa kaikki kuulijat sekä X, että Instassa, että Linkkarissa, että Facebookissa, että YouTubessa seurantaan, niin pysytään vuorovaikutuksessa ja aina saa laittaa kysymyksiä erinäköisistä aiheista. Ja tästä tulee paljon tapahtumaa matkan varrella. Joo, pistetään noin yhteystiedot tuonne jaksokuvaukseen. Ja, siis Tämä on hyvä juttu, koska mä oon havaitsevana niin tietyssä tuota kulmassa ja mediakulmassa tuohtumusta siihen kaksisuuntaisuuteen. Että halutaan julistaa, just tämän tyyppisiä asioita, että veroaste ei voi ikinä olla liian matala ja veroja ei voi olla liian vähän, mutta ei haluta kuulla suoraa palautetta niistä ja minkä X mahdollistaa tai sosiaalinen media. Että se mä niin kuin itse inhoan tuommoista käytöstä, että hyvä, että hyvä, että, voi antaa suoraa palautetta kansanpalvelijoille. kyllä se <laughs> joskus ihmetyttää, että miten perustellaan sitä, että verotukselle ei mukaan olisi kannut mm. tai käyttäytymisvaikutuksia ja sitä kautta hyvinvointitappioita. Sittenhän me voitaisiin vetää sadan prosentin verotus ja kaikki tekisi töitä ilmaiseksi täällä, että se on mieletön ja totuudenvastainen ajattelutapa ja, ja silti tämän tyylistä, tämän sukusta ajattelu edelleen ää, esiintyy. Joo, mulla on jopa löytyy jakso Lafferin käyrästä, ja toihan todistaa sen, että jos on 0 prosenttia veroastetta, valtio ei saa mitään veroa, ja jos on 100 prosenttia kaikkien orjatöissä ja tavallaan valtio saa sen niin kuin, verotuksen työpanoksena, mutta se on silti sen verokertymä nolla, koska rahaa ei liikuta taloudessa, siinä välissä sitten on joku optimiili Lafferin piste, ja siitäkin on, niin kuin, tulee sitten aina, niin kuin, että toi on tämmöinen teoreettinen konsepti, joka ei toimi oikeassa tuossa se nyt on, to toimii, mutta ehkä viimeinen asia tuosta perintöverosta, että siirtyminen luovutusvoittoveroon, että se on 800 miljoonaa vuodessa ja meidän surkeat perinnöt on noin 6 miljardia vuodessa. Ne on niin selvästi vähiten Pohjoismaissa. Veroja kuitenkin kerätään lähemmäs 110 miljardia nykyvauhdilla, ettei se nyt niin iso ole. Ja kyllä sitten taas luovutusvoittoveroja, jos siellä laskee ihan kaikki kämppineen, niin puhutaan niin kuin pääomaveroista niin kuin luokkaa 15 miljardia, eli tota, kyllähän se sinne siirtyy se 800 miljoonaa niin kuin sitten tällä luovutusvoittoverollakin kuin vaan verolla, ja muutetaan, että mm. ää, siis siinä mielessä tutkikaa nyt oikeasti se huolella, koska mm. jälleen kerran Suomi nyt ei ole täydellistä veroa keksinyt, vasemmisto rakastaa sitä, koska se on tavallaan helppo selittää oikeudenmukaisuuden kautta, mutta olemmeko nyt asiassa mukaan niin kuin maailmaa viisaampia? <laughs> Joo. <Näin. laughs> Joo, se luovutusvoittovero, Kohdistuu eri tavalla kuin perintövero, että siinä tulee tämmöinen epäjohdonmukaisuus siinä mielessä, mutta se voi silti olla hyvä. Niin ja sitä sitten sinne hankitaminen olettamia rakennella tai muuta, että ei sekään niin, nyt ole. Siis niin kuin Vaihtoehtoja on paljon. Plus sitten pääomavero vero 34 prosenttia on korkein veroaste, siis mm. tota, on Euroopan kolmanneksi korkein, että siinäkin itketään, että se on 34 on isompi kuin perintövero, noin 18 mm. pinnaa ja 20 pinnaa yhteisövero. Niin ei se syy ole sitten, että vero, joka oli siis se 34 pinnaa, niin voisihan sitäkin laskea, että tämmöinen radikaali idea sinne niin kuin ihmisille, mutta siis sitähän niin sillä on nolla prosenttia julkisuudessa, mm. koska se 34 kuulostaa tosi pieneltä, kun sitä suhteutetaan kaikkeen muuhun veroon, mm. mutta siis sekin johtuu siitä, että tota, meillä on kaikki verot vaan niinku ihan jäätävän korkeita prosentteina. No tämmöinen räntti mulle, että tota, ja, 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 tota, itse olet siinä ä, Joo, hallitusohjelman pankki tietysti. <laughs> niin. Otetaan nyt tästä loppuun, kun kuultiin, että tuota, Alex Tubbi on nyt sitten tuota, kokoomuksen presidenttiehdokas ja ilmeisesti ei tarvitse mennä tuota, valitsijamiesten kautta niin kilpailevat puolueet. Niin. Maistellaan tota, mä vähän huomasin, että Xssä sitten julistit lojalisuutta tuota, Orpon valinnalle Stubille ennen kuin sitä siis ilmoitettiin. Että, tuota, oliko tämä summest hyvä liike? Jos ajattelee, mitä presidentti tekee, hän johtaa Suomen ulko- ja Se on presidentin pääasiallinen tehtävä se on hemmetin tärkeä homma. Siis sehän on uskomattoman tärkeä homma, erityisesti näinä maailman aikoina, kun meillä on tuommoinen noin synkkä naapuri kuin Venäjä ja myöskin muita geopoliittisia jännitteitä. Kiina rakentaa maailmanjärjestyksen korjuttamisyrityksiä jatkuvasti ja, ja kautta linjaan maailma on muuttunut turvattavammaksi ja epävakaammaksi. Ja, ja te, silloin tällaisen pienen kansakunnan pitää järkevästi taitavasti askeltaa eteenpäin. Ja jos ajattelee Alexander Stubin osaamista tällä sektorilla, nimenomaan ulko- ja turvallisuuspolitiikassa, niin eihän meillä ole koko Suomessa juuri ketään, jos ketään, pois lukien kiistuva tasavallan presidentti, jolla on tällainen kokemus. Hän on ollut entinen pääministeri, valtiovarainministeri, mutta ennen kaikkea ulkoministeri, Eurooppa-ministeri, Euroopan parlamentin jäsen. Hän on ollut äh, rauhavälitysjärjestön hallituksen puheenjohtaja pitkään. Hän on ollut investointi, Euroopan investointipankin varapääjohtaja. Hän on ollut sitä ennen virkamies, eli ollut siellä niin sanotut konehuoneessa vääntämässä aidosti sitä taustatavaraa Ahtisaarelle, Aloselle, ö, työskennellyt pitkään nykyisen presidentin kanssa. Hän on tehnyt väitöskirjan kansainvälisistä suhteista ja nyt sitten saanut vähän ö, ottaa etäisyyttä päivän politiikkaan ja, ja toimia korkean tason tutkimuslaitoksen ö, johtajana ja, ja professorina Italiassa. Et ei löydy Suomesta toista, jolla olisi näin mittava kokemus ö, kyseiseen tehtävään. Ja se on oleellista muistaa, että presidentti on nimenomaan ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtaja. Että jos valitaan pääministeri tai valtiovarainministeri, niin silloin olisin ehdottomasti päätynyt kannattamaan jotain muita henkilöitä, mutta nyt me ollaan valitsemassa Suomelle ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtajaa. Joo. Ja, ja tuossa tota jo. vaan, niin tota, itse asiassa mulla on ollut Karo Hämäläinen vieraan näistä pontseista. Hänellä oli tosi hauska kirja siitä. Kannattaa sekin katsoa, mutta hän kirjoitti Stupin kirjan hänen tota elämästään. Se on symppiskirjat, siellä on sitten nämä kaikki niinku isän kanssa ja muuta. Ja sitten tavallaan just se ulkomailla elämisen tutkijan niin kuin kuvaus ja se EU-maailma, niin se oli musta hyvä, niin. hyvä kirja. Siitä saa semmoisen niin niin inhimillisen kuvan niin Stupista. Alexander Aleksandr Stupin myös niin kotimaan politiikan kokemusta sekä jo vähäinen pääministeri valtiovarainministeri järkyttävän kova mylly, järkyttävä paineistus, järkyttävä monessa eri liemessä keitetty, että kyllähän hänet on vedetty kylialta aika monta kertaa. Joo, osittain, osittain syystä, ja, mutta se aina kasvattaa ihmistä. Niin, kyllä, tuossa muuten siis tämän tämän, mä ruvan ruvennut ottaa vähän tämmöisiä ärsytysjaksoja, mä esimerkiksi tota, mietin, että mikä olisi niin ihmisten mielestä vähän niin epäreilusti vihatoin firma Suomessa ja sitten päätin, että Karuna on semmoinen. Mutta Karunan toimarin vieraaksi mulle ja käytiin se läpi niin aikuismaisesti sitten, että mitä hyvää asia Karuna on tehnyt ja miten se rahoitus toimii nykyään ja miten tavallaan päämälainojen tota, veroäännykset toimii ja miten tota, vihreä äh, tota rahoitusmarkkina ja sähkö, kaksi si sähkö siitä toimii. Niin, niin mä ajattelin tuosta Stubi Voisin kutsua siis tällä puheella vieraaksi, että tätä, silloin kun oli tämä hänen niinku isoin kriisi, ei mikä ei ollut suinkaan, että pyöritään tätä tikkatauluna tätä polvihousussa, vaan olen hallintarekisteriuudistuksesta, niin se oli niinku ensimmäisiä hetkiä mun niinku Twitter-some-uralla, jossa mä rupesin niinku tavallaan yhä, niinku hirveätä myllytystä vastaan niinku tavallaan puolustaa niin kuin, ainakin stuppia tai jotain niin kuin isompaa politiikkaa, koska mm. ihan niin mielipiollisen tyhmä se keskustelu. uudistus kaadettiin ihan täysin idioottimaisilla perusteilla. Mm. Kaikkialla muualla tota, länsimaissa siis luotetaan siihen kilpailuun, että tämmöinen niin välilaari, sen saa kilpailuttaa ihmiset arvopapereilla. Mutta Suomessa keskustelee niin ihan käsittämättömän pölejää. Niin jotenkin ennakkoarvioitiin siis semmoisia, että rikolliset menee niin näiden kuorien alvojen niin piilosuojaa, vaikka sitten tässä uudistuksessa siis sanottiin sekin, että se pakotetaan läpi nämä kaksi se leijeri. Mä kävin siellä jonkun Timo Harakaan ja niin perusujen kanssa keskustelua, että onko tämä niin ihan mielepuolista, että me halutaan niin ranskalais luksemburilaista tuota niin monopolia pitää yllä ihan sen vuoksi, vaikka teillä on niin täysin typerä käsitys maailmasta. Tämä voisi itse asiassa käydä läpi, niin en mä nyt halua ää, Tuota, stuppia, sen kummemmin, mutta se oli niinku, niin sekin kohu, tai 90 prosenttia puhe, niin se oli niin kuin ihan ää, äärimmäisen niin tihmää puhetta. Että se voisi olla nyt ehkä vettä virrannut siitä niin kauan, niin. että siitä voisi käydä niin kuin järjellisen keskustelun. Ja, ja meidän julkinen keskustelu on kohuketuista. Se on, se on sosiaali mutta... Sosiaalinen median netti on aiheuttanut sellaista, ja sillä tosiaan ei ole mm. aidosti todellisuuden kanssa välttämättä juuri mitään tekemistä tai hyvin vähän ainakaan, eikä niin. ainakaan isojen asioiden. Jos, Mut, jos palataan tähän isoon kuvaan. Pakko tuossa vaan sanoa, arvaa jo. vaan tuleeko se nyt se 90 ponnipinnaa ja tota, sori siitä ja mm. en, en katsonut fakteja. Se tulee taas, mutta onko siitä opittu mitään? Siis mä niin ihan satavarmasti se tulee ihan samoilla saranoilla kuin aikaisemmin. Kukaan ei niinku, edes yritä niinku, ymmärtää, niillä alkaa olla olleet tota, <laughs> merkityksiä, mikä siellä on. Ja, tota, niinku, mä vaan ajattelin, että Siis, miksi, miksi ei niinku niin, opita mistään mitä? Sori, tämmöinen räntti. Niin, niin, ja, ja, ja <coughs> tota, hyvä ehkä tarkentaa, että puolustit siis silloin se valtiovääräministerin toimintaa tässä. Mutta se on hyvin oleellista, että jokainen suomalainen ymmärtää, kuinka erilaisessa maailmassa me nyt tällä hetkellä eletään. Siis, siis maailma on astunut toiseen kylmään sotaan, valitettavasti. Ja jälleen, kuten silloin ensimmäisessäkin, niin tätä länsimaista liberaalidemokratia, oikeusvaltio, ihmisoikeuksien pohjautuva yhteiskuntajärjestelmää haastetaan avoimesti. Tällä hetkellä Venäjä haastaa sitä ihan aseen ja sotarikoksiin ja pommein, mutta Kiina tekee jatkuvasti työtään. Siis avoimesti on todennut, että heidän tehtävänsä ja tavoitteensa kommunistisessa puolueessa on muuttaa maailmanjärjestys. Ja nämä hallinnot, joita on muitakin Kiina ja Venäjä lisäksi, Iran ei ole lainkaan vähänpätäinen toimiaan. sitten meillä on täysin kahjo hirmuhallinto Pohjois-Koreassa, mutta heillä on ydiaseita, sitten meillä on moni pienempiä toimijoita ympäri maailman. Nämä hallinnot eivät allekirjoita mitään niistä periaatteista, joita me pidetään luovuttamattomina. Eivät ihmisoikeuksia, eivät kansojen itsemääräämisoikeutta, eivät oikeusvaltiota eikä varsinkaan demokratiaa diktaattori nukkuu aina huonosti niin kauan kuin missään on vapaita ihmisiä, jotka ajattelevat omilla aivoillaan, koska silloin on riski, että omakin kansa alkaisi jossain vaiheessa ajattelemaan. Ja tämä uhka on paljon paljon vakavampi kuin ehkä kylmän sodan aikaan, koska silloin kuitenkin Kilpailu oli pääosin aatteellista ja kommunismissa tiedettiin, että se nyt ei niin kestä tätä tarkastelua laisinkaan, varsinkaan kun se taloudellisesti alkoi romahtamaan ja se oli sotilaallista. Mutta nyt kun tarkastellaan tilannetta, niin kilpailu on ennen kaikkea taloudellista, teknologista, kulttuurista. Osittain toki myöskin siinä on iso sotilaallinen ulottuvuus, niin kuin Ukrainassa tällä hetkellä ehkä Taivannissa, Kiina ja Taivannin ja liittolaisten välillä. Mutta se on ennen kaikkea teknistaloudellista. Ja Kiina on aivan eri mittakaavan kilpailija tässä mielessä. Silloin ensimmäisen kylmän sodan aikaan ei Neuvostoliitolla ollut mitään otetta maailmantaloudesta eikä länsitaloudesta varsinkaan ja tuotiin kaasua, öljyä, jotain mineraaleja, se oli siinä. Mutta Kiina on maailman tehdas, sillä on valtavat lonkerot rahoitusmarkkinoille, korkean teknologian tuotteisiin, moniin strategisiin maametalleihin. Se on siis valtava voimanpesä, maailman toiseksi suurin talous, jo nyt kohta varmaan suurin, ja, ja merkitys kasvaa jatkuvasti, se on tehnyt pitkäaikaista vaikuttamistyötä muissa kehitysmaissa, onnistunut luomaan oman selvän liittolaisakselinsa ja sen lisäksi se on onnistunut luomaan niin voimakkaan taloudellisen kytköksen koko maailmaan, että jopa länsimaissa ollaan varovaisia ärsyttämisessä, mikä tarkoittaa sitä, että me olemme hyvin vaikutukselle alttiita.